Mitä sä siellä veneessä muuten mietiskelet? Ne on pitkiä tunteja kuitenkin. Ihan oikeastaan kaikkea, jo nuoruutta, lapsuutta, tulevaisuutta, kaikkea mahdollista, mitä ihminen yleensä mietiskelee. Sähkölaskujakin, mutta niitä vähemmän kyllä vesillä tulee mietittyä. No mietitkö sä koskaan tätä uraa, joka on jo taakse jäänyt? Sehän jatkuu sulla ja hyvässä vaiheessa, mutta jos sä joskus ajattelet sitä, että mitä kaikkia niiden kilometrien pölyyn on hautautunut, niin mitä sulle tulee mieleen? Olen miettinyt ja niin kuin varsinkin sellaisia asioita, mitä olisi voinut tehdä toisinkin, että niitä en mä nyt enää silleen sure, mutta niin ajattelin, että jos niistä vaikka oppisi jotakin, että kyllä ne tulee kelattua, niin jos niin kuin filminaaho jotakin keikkaa, jotakin kesää tai vuotta ja tapahtumaa, kyllä ne sitten pöllähtelee aina esille. Tapsa lauloi, että päivääkään ne vaihtaisi pois. Monet sanoo näin, mutta oletko sinä sitä mieltä? Kyllä mä vaitasin montakin. Että kyllä niin kuin Tapsan laulusta voisi ottaa tähän vastauksenkin, että nuo päivät tuhlatut. Mulla on monta tuhlattua päivää ja jokainen ymmärtäkö, mitä mä sillä tarkoitan. Olisiko niistä, jos sä jaksaisit pikkusen kertoa, niin hyötyä kenties joillekin muille? Mä en ole mikään opettaja, enkä siihen halua, enkä koskaan pysty, vaan omat kokemukseni on osoittanut sen, että kyllä se on vakava asia, toi tauti, mikä mullakin nyt on, toi alkoholihomma ja muuta. Kyllä se niin kuin tuntuu aika turhalle tässä iässä, kun miettii, että miten monta päivää elämästä on suoraan sanottuna lipunut pois, kun silloin on pelikyvytön ja mä inhoon itseäni semmoisena päivinä, että kun mä en tykkää semmoista karista, joka on saamaton ja lamaantunut. Mä tykkään touhuta, mä tykkään herätä aikaisin aamulla, katsoa auringon nousta, kun mä oon aamuihminen. Niin ne menee ihan pieleen. Tästä saa selvästi sen käsityksen, että sä oot nyt tarpeeksi juonut. Se on tullut niin kuin täyteen tavallaan. Tänä päivänä ajattelen tasan näin, mutta en voi vannoa mitään. Tämä on tämän päivän mietteet. Aivan. Mutta jos pohjafiilis on kuitenkin toi. On ihan rehellisesti pohjafiilis on tämä. Että kun ei enää tarvitsisi. Niin, sä et tarvitse sitä liian. Ei, ja kyllä se alkaa sun mittari ihan täysin. No, sulla on ollut terveyden kanssa ongelmia. Varmasti tommoset asiat kanssa pistää miettimään vakavia. Totta siis kai. Muutakin kuin tämä viinapuoli. Kyllä. Olet joutunut vakavasti sairaana makailemaan lasaretissa vuoteessa siellä ja sielläkin täytyy miettiä näitä elämän peruskysymyksiä. Siellä mietitään monta kertaa ja tiukasti, että mikä tässä loppujen lopuksi on sitten tärkeintä, onko toi sähkölasku vai pitäisikö saada uusi asunto vai uusi mopo tai auto, että niillä ei ole mitään merkitystä. No millä on merkitystä? Mun mielestä terveys on numero 1. Sitä kun luoja antaisi kaikille ihmisille, niin siitä lähdetään liikkeelle. Se on numero 1. Sitä pitää yllä myös. Myöskin se, mikä osaa ja pystyy. No rakkauttakin sä olet saanut. Olen. Ja ymmärtämystä. Kyllä. Varmaan liikaakin musta tuntuu. No siitä sä oot ainakin monessa eri yhteydessä muistanut kiittää Kyllä. Ja tuoda esille sun vaimos panoksen. Kyllä joo. Meille tuli nyt syksyllä syyskuussa 35 vuotta yhteistä latua, että kimpassa ollaan oltu. Että kyllä se ilmeisesti rakkaut on ilmassa. Kyllä, sitä varmaan täytyy olla. No kuule vielä ihan siitä elämän tarkoituksesta, sä sanoit, että mikä on tärkeää, niin se on terveys. Mutta jos ajattelet nyt sitä, että sä olet paljon antanut ihmisille iloa ja lohtua ja tanssittanut heitä onneen ja monenlaista muuta tällaista, niin ethän sä voi pitää kyllä sitäkään vähäpätöisenä. Sinun elämälläsi ja sillä, mitä sä olet tehnyt, sillä on ollut hyvin suuri merkitys monelle. Väsyneelle ja riutuneelle ja lohduttajana ja onnen tuojana pariskunnille ja niin edelleen. Toivottavasti näin on ollut, koska näin mä sen on oivaltanut, että mä sanoisin näin, että mä oon saanut etuoikeuden laulaa rakkauden säveliä ihmisille lohdutukseksi, jos on vaikeaa. Ja se on mulle tehtäväksi annettu ja toivottavasti mä oon siinä onnistunut ja onnistunut jatkossakin. Se on mun tehtävä, jonka mä teen erittäin mielelläni ja olen sitä kiitollinen. Mutta mitä sä ajattelet siitä? Eikö se ole aika erikoinen tilanne?
Et sä voit olla se on niin asemassa. suurta mun mielestä, että jos minusta tämmöistä pienestä karista on jollekin apua, niin en mä sitä oikein osaa sanoa pukeesta. Mä katselen tässä sinua ja ajattelen, että sulla on kyllä hieno tehtävä. Se on elämän tehtävä tavallaan Nimenomaan, toikin. kyllä. Joo, iskelmälaulaja. Minusta se on minun tehtävä ja iskelmä on yksi pieni. 3 minuuttia laitetaan tarina, elämä ja se pitäisi yrittää pukea sitten 3 minuuttia. Siinä on tehtävä. Mutta sä olet onnistunut erittäin hyvin siinä. Nyt mä puhun iskelmästä valoon päin. Tuohon mä oon jäävi sanon, minä vaan hiljaa kuuntelen. Siinä on hieno sisältö. Siinä lauletaan, siinä on semmoinen lähtemisen meininki. Sä laulat ensinnäkin siinä omin sanoin suojelusenkelistä, johon sä olet tarttunut. Niin. Ja sitten sulla on siinä sellainen lähtemisen ja lopullisuuden meininki. Mitä se merkitsee? Mä en tarkoita sitä lopullisuutta. Siinä mä tarkoitan, että kaikille ihmisille, kun meillä kumminkin jossain vaiheessa on vaikeuksia, oli niin mitä tahansa, niin tarkoitan siinä, että aina mennään kumminkin. Ei niin synkkää latua ole, ettei valo häämättäisi sieltä valon päin. En mä suinkaan tässä laulussa tarkoita sitä sananmukaista, että taivaan kotiin siirtymistä. Sen voi jokainen käsittää omalla tavallaan, kellekään mikäkin sopii, mutta mä tarkoitan positiivista ajattelutapaa, että valon päin kaikesta huolimatta mennään. Että kyllä kaikki järjestyy, sitä mä tarkoitan. Siinä on elämän uskon meininki. Kyllä. Mutta siinä kuitenkin luotetaan johonkin korkeampaan voimaan. Taikka No minä luotan, että se on jokaisen ihmisen oma asia, mutta minä voisin tässä sanoa, että näin minä ajattelen, että mä luotan korkeampaa, koska mä oon ihan varma, että on ihmistä korkeampi voima olemassa. Sulla on tavattoman paljon hienoja iskelmiä ja lauluja ja levytyksiä, jotka on painunut meidän kaikkien muistiin ja suomalaiseen kollektiiviseen muistiin, alkaen nyt jostakin Olen suomalainen ja 15 kesää ja sitten tuli myrskyn jälkeen ja niitähän on määrätön määrä. Meidän kaikkien taival joskus loppuu, sinunkin. Nämä sun laulut jää soimaan. Meidän monien muiden ihmisten elämästä ei jää mitään. Joku kuvanveistäjän kädenjälki saattaa jäädä jonnekin katsottavaksi ja ihailtavaksi ja ajatuksia herättäväksi. Sinulta jää laulut. Mikä olisi semmoinen laulu, jonka sä mielelläsi kuulisit soivan, kun sä tuolla pilvenlongalla joskus istut? Kyllä mä tähän asti sitä, mitä mä oon saanut tehdä, niin kyllä mä myrskyn jälkeen ja valon päin, ne laulut, mitä mä nyt tähän asti on tehnyt, niistä niin nämä 2.